Moi kaikille. Mä ajattelin, että mä testaan tätä Marion ideaa tehdä näitä vlogeja nyt hetken aikaa, koska mä en tosiaan pysty tämän mun kipeän käden kanssani oikein kirjoittelemaan muulla kuin tuolla kännykällä, kun se on niin kevyt. Niin ajattelin koittaa tämmöistä ja heittää pikkuset moikat teille sinne. Huomenna on semmoinen surullinen päivä. Huomenna on kulunut 4 vuotta siitä, kun mun isä kuoli keuhkosyöpään ja sinä vuonna se päivä sattuu olemaan isänpäivä. Eli siitä jäänyt vähän ikävät muistot sen vuoden isänpäivästä, mutta onneksi mun lapsilla on niin ihana isi, että me päästään vielä häntä sitten juhlimaan. Ja sitten on tietenkin mun isäpuoli Seppo kanssa, jota aina muistetaan isänpäivänä. Mä näytän teille mun isin kuvan. Tässä on minä ja mun isi, kun mä olin ihan pieni. Oisinkohan mä tässä vuoden vanha. Ei ole samaa näköä enää. Mutta mä oon täällä kärvistellyt tää kotona, mulla on ihan hirveän tylsää. Ja, mä oon ollut tosi kiitollinen siitä, kun te olette laittanut kaikkia ihania kommentteja mulle tonne blogiin, niin ne piristää kummasti päivää. Ja sen verran aion yrittää, että sain ton blokkaajapassin tonne meidän viikonloppuun, mikä alkaa nyt perjantaista. Sunnuntaihin on semmoinen messutapahtuma messukeskuksessa. Ja siellä oli käsityöpuolta ja Outlet Expo ja eläimiä ja kaikkea tämmöistä. Niin sinne ajattelin lauantaina yrittää muutamaksi tunniksi mennä, että lähden sinne oman äitini ja isäpuoleni kanssa, että autolla sitä varten, että päästään nopeasti pois, jos säryt on ihan tosi kovat tuossa kädessä. Mutta katsotaan, kuin tästä jatketaan, mutta ei tää nyt kauhean pahalta tunnu tää videolle höpöttely. Nähdään taas. Moi moi!